Joo. On vainkaan. Kautuko? Kuva vai mie saan yksi haavia? Kyllä se mitkä. Oho. Pikkusen muikkuri. On hyvä, vittu on pari mölly. Pane vapaa olemassa, ettei se on ottanut toisenkin se puistelun. Ettei se vaan hyppää ilman. Joo. Helvetti, sehän on hyvä. Siellä on toinenkin taas. On se perkele ainakin kaksi. Sulla. Älä. Siellä vain vapaa alhaalla, se vaan hyppää ilman. No siellä, se tulee tänne. Se nousee muikkuja siinä. Se on helvetti hyvä. Ainakin 2 kiloa. Oi, Meidän 3 kiloa. Meidänkin 3 kiloa. Oi. Nyt oli tänne kyljet näkö. Kultasseen allunaunessa. Siinä on kunnon koukkulenka taimen inarista. About 3 kiloa. Purlaa heiton, jota ei tultu lättyä paistuu, kahvia pannaan suodattimeen. 4,2 kiloinen taimen ottaa nälkäisenä suolattuna, että saavat jätkä pikku suolasen puutteessa täältä leivän päälle, kun ottaneet niin sanottua Lapin GK ketterää, VK vikkelää ja täällä kokki kurkki, että onko pyydyksen pyytämät. Nyt on siellä. Nyt on kokilla. Kokilla on siellä taimen. Justi se kokki oli oikeassa, että siellä Tiissi lähtee näin. Katokko lähtee? Jaa, hyvä kokoinen. On, tämä on taas semmonen Lapinmiehen. On jumaliste kalat, että isonee vaan. Voi helvetti mitä kaloja, nyt on jo. Eikö iso? Nyt on varmaan jo likellä 6. Nyt joutuu ne sikaan.